Terve, se on Jussu täällä taas. Tosiaan mä oon nyt aikaisempana 2 vuotena, kun mä oon täällä asunut, niin tehnyt sen kämpän esittelyvideo joka vuosi. Niin koska mä teen tämmösiä videoita ihan liian usein, niin mä teen yhden tänä vuonna myös. Pääsette näkemään, mikä Trap Houseissa on muuttunut. Kun sä kävelet ovesta vasemmalle, niin täällä on heti ensimmäisenä tämmönen hikkykaappi. Täällä ei ole enää mun vaatteita, täällä on random rojua. Siinä yhdessä videossa mä sanoin, että 50 kuussa sä voit muuttaa tänne asumaan. 50 kuussa voit muuttaa vuokralle mun kaappiin. Yksi mun kaveri itse asiassa teki sen, se asui täällä joku 3 kuukautta. Pystyisitkö itse asumaan tässä kaapissa? Joten sen seurauksena mä oon viimein siivonnut tän. Mä vein häkkivarastoon asioita, mitä mä en niinku tarvii. Ja sit mä siirsin mun vaatteet vaatekaappiin. Täällä ehkä oikeesti ainoa tärkeä juttu on, no, joka miehellä pitää olla grillihiiliä, mut täällä on siistiä Nintendo-luuttia. Täällä on vähän Animal Crossing-kassia. Täällä on kirpykassia, mikä on vieläkin paketissa. Täällä on 2 lisää Animal Crossing-kassia, jotka on paketissa. Vähän Pikminiä. Lisää Pikminiä. Pimeessä hohtavat Zelda-avaimenperä. Tää on oikeesti vitun siisti. Sitten täällä on tämmönen kirpyavaimenperä. Kaikki naiset aina yrittää ostaa tätä multa. Ja sitten tää on kaikista siistein. Tietäjät tietää, mikä on The Roost. Mut täällä on tämmösiä kahvikupin alle tämmösiä. No, tää on vitu 5/5. Täällä on tämmösiä, tiettäkö mikä laitetaan puhelimen taakse. Ihan sairasta. Siis ihan sairasta. Ja sit täällä on play-buttonin tää laatikko. Täällä on just tää lappu, että tosi siistii. Hyvä Jusu. Yksi tapa, millä tää kämppä on kokenut suuren muodonmuutoksen, on se, että mulla on vihdoin noi kaikki lamput katossa. Et jossain tämmöisessä videossa mä aikaisemmin olin silleen, että ei oo kaikkia lamppuja ostettu, mut nyt on. Siellä ei oo lamppua. Jos joku haluu lahjoittaa mulle lamppuja, niin vitu kova, mulle ei oo kaikkia lamppuja, koska istun pimeessä. Mitä lampunvarjostimia ei oo, mut ne on ihan kusetusta, ei semmosia tarvii, kunhan on valoa. Tää on se huone, missä tehdään kakat. Täällä kenties mielenkiintoisin muutos on se, että mun pesukone hajos, niin mä kävin ostamassa uuden. Tää on laadukas Bosch. Ei oo mikään verkkokaupan halvin pesukone enää. Tää on 5/5. Koska asiat ei voi mennä ikinä putkeen, kun mun pesukone hajos, mä ostin uuden. Mä asensin sitä tähän lavuaariin ja mä paskoin ton letkun, mikä menee sinne lavuaariin. Mä en tiedä mikä juttu se on, mut aina jos sä korjaat yhden asian, niin jotain muuta hajoo. Ja sen takia mä en oo korjannut tota vielä, koska jos mä korjaan sen, niin sitten jotain muuta menee rikki. Tärkeä huomioida. Nipsupyyhe, nipsupyyhe, nipsupyyhe. Ja täällä on kanssa yksi tämmönen iso nipsupyyhe. Sen te tiesittekin jo. Mun jääkaapissa on, no tää on tämmönen kuvausvalo. Tää oli oikeesti tosi vörtti. Maksoi 20. Siinä on hyvin valoa, 1000 lumenia. Tolla sokasee kenet tahansa. Heikki pisti tän mun seinään. Tiesittekö, että Little Pet Shopeissa on magneetit? Minä en tiennyt, mutta siinä on etutassussa magneetit. Ja sit meillä on tää klassinen postivälitämme kirje. Sitten miettikää sitä, että mä oon niin kuin 3 vuotta sanonut, kun mä oon täällä asunut, että tohon se play-buttoni sitten tulee. Ja siinä se vihdoin on. Hurhur-kello, missä on Hurhurin nimmari. Tässä oli ennen Hurhurin ja Ollin nimmarit, mut linnut paskansi tähän. Mä rupesin pyyhkiin sitä paskaa pois, niin ne nimmarikin lähti. Mut täällä kello on aina 4:20. Tähän tulee sit se play-buttoni, kun se löytyy. Siinä se vihdoin on. Sitä on grindattu, niin. Siis ihan sairasta. Ihan sairasta, tää on hyvä peili. Mä kanssa kerkesin saamaan ton play-buttonin just ennen kuin YouTube pienensi niiden kokoa. Eli jos joku saa tänä päivänä tommosen 100K tai 1 000 000 play-buttonin, niin se on pienempi kuin aikaisempina vuosina, koska shrinkflaatio ja silleen. Sitten siinä on kanssa nipus, ja kuka on pullon korkissa? Tietääkö katsojat, kuka on pullon korkissa? Jos tätä herraa ei tunnista, niin on kyllä huonosti asia. Tässä on naisasema, missä oikeasti on vaan meikäläinen. Täällä on just syöty, ettei harmittaisi. Mä saan tosi paljon kysymyksiä, että Jusu, miksi sulla on näitä nipsuja täällä katossa ja tälleen roikkumassa? Niin oikea hommahan on se, että Topi kävi täällä yksi päivä ja se pisti noi tohon. Me käytiin joskus, kun mä olin lapsi, tosi usein muumimaailmassa ja me ostettiin sieltä aina niinku uusi nipsu. Toi on mun eka nipsu. Mä sain ton, kun mä olin 5. Sitten mä sain ton, sitten on tullut toi ja sitten on tullut toi. Salsi osti mulle synttärilahjaksi, ei kun taisi olla kyllä joululahjaksi, tommosen tosi ison nipsu ja pyysi, että se hirtetään kattoon, niin meitsi hoitaa. Täällä on myös tosi paska airfryer, mä sain tän mun mutsilta synttärilahjaksi, että en nyt silleen valita, että se lämmittää ruuat, se on vaan tosi hidas, mutta hintalaatusuhde on kohdillaan, koska se oli ilmainen. Ja tietysti täällä on klassinen mokkamaster. Tää on, mokkamaster on vanhempi kuin minä, todennäköisesti vanhempi kuin sinä. Mun faija sai tän, jos mä oikein muistan, niin sen äidiltä perintönä, että on oikeesti niin kuin 30 vuotta vanha mokkamaster. Ja huomatkaa,
Nipsu pyyhe. Tässä on mun konsoli gaming setuppi. Täällä on tämmösiä tosi hienoja julisteita seinällä. Sitten tuossa on tämmösiä Nintendo postimerkkejä, mitkä oli niin hienoja, että niitä ei voi kyllä lähettää yhtään kellekään. Ne on aika siistejä. Sitten mä halusin flexaa kans. Täällä on tää avattu kirbykassi. Kattokaa miten sick tää on oikeesti. Siis ihan vitun sick. Ja tää on tosiaan, tiedättekö, semmonen vuodessohva. Tän saa sängyks tästä. Niin te ette edes ymmärrä, kuin mukava tässä on maata ja sitten pelaa. Tai katsoo jotain leffaa tai jotain. 5/5. Tässä on mun televisiopöytä. Se on aika elämänsä nähnyt tuolle 35 euron Ikean pöytä, mikä on ollut mulla vuosia. Ei tässä mitään ihmeellistä. Täällä on vähän Switch-ohjaimia. Mä ostin 2 tommosta ohjainta. Täältä löytyy tietysti Wii-ohjaimia ja semmoista. Ei mitään ihmeellistä. Jotain johtoja, pelejä. Semmoista, mitä mä käytän usein. Vähän työkaluja ja semmoista. Siinä on joku mikki ja näin. Ja meikä mandoliinilla on tosiaan Switchi. Tää on se ihan OG Lounge Switchi, minkä pystyy jailbreakkaan. Tietää. Mä tykkään, täällä on ESA. Kaapeli. Tää on tosi tärkeä. Saattaa tarvita ihan millä hetkellä hyvänsä. Ja sitten meillä on kanssa Wii. Musta Wii, missä on GameCube-portit. Tietäjät tietää. Tässä on mun sänky. Te voitte kysyä teidän mutsilta, että onko tää mukava. Mutta totuus on, että ei oo. Mä oon nyt vihdoin tajunnut, että miksi mulle aina sanottiin pienenä, että ei saa hyppiä sängyllä tai ei saa hyppiä sängylle. Tästä ihmeen patjasta tulee noin vitu jouset läpi, niin se on tosi ikävä maata tässä. En mä tiedä, lähettäkää rahaa, että mulla on varaustauspatja. Tässä on tosi hienoja Josheja ja Jukkapalmo. Niin kun oikeesti sen jälkeen, kun mä astin Jukkapalmun ja muutaman julisteen tonne seinälle, niin ihmiset on kehunut, että täällä on hyvä sisustus, että ei se paljon vaadi. Sit mulla on kans Pinkkupinskun ja Upin nimmari. Tää nyt on Upin nimmari. Mä en jaksa etsiä sitä Pinkkupinskun nimmaria, mä oon flexannut sitä aikaisemminkin videolla. Se on jossain, mut Upin nimmari. Tää on suuremmoista, tällä on suurta historiallista arvoa. Sitten, koska mä haluan flexaan, täällä on mun tarrojen lähetys. Setit, täällä on vähän noita, yhdelle muunsa videolla oli näitä tarroja. Ja sitten täällä on näitä, no, postimerkkejä, kirjekuoria. Ja sitten kissatyttötarroja niin birusti. Nää on tosi hyviä tarroja. Nää Federals-tarrot ei oo kauhean hyviä, mutta nää on hyviä tarroja. Nää ei lähde sateessakaan irti, ei lähde vedestä ja liimautuu tosi kovaa kiinni. Nää on tosi hyviä. Mä oon pistänyt näitä itse asiassa jopa tiskikoneeseen, konetiskitabletin kerran ja ne pysy kiinni. On hyviä tarroja. Mun mielestä on kans tärkeetä näyttää tälle tuolille päivitys. Tää on tosiaan lintujen syömä tuoli, niin pitää päivittää joka vuosi, että paljonko ne sitä on syönyt. Nyt se on ton verran kadonnut ja sitten tuolta kulmasta kanssa. Et hyvää työtä, hökäle. Tässä on sitten tää kaikista pyhin, eli tietokone setuppi. Lähdetään käymään tätä läpi. Tosi surullista, kun siinä ekassa videossa Ykä on tossa näytön päällä vaan huutamassa, mutta Ykää ei oo enää. Toto ja Hökäle on, ne on tuolla noin nukkumassa, mutta Ykästä on aika jättänyt. Se oli kyllä vanha lintu kanssa. Siellä on mun henkilökohtainen avustaja. Hei Ykä. Lähdetään tästä. Tässä on tosi piereskelty tuoli. Niin kuin toi ei oo paskaa, siinä on vaan reikiä. Tosi piereskelty tuoli. Edgepeaksilla on sama. Tai ainakin oli. Täällä on vähän lisäjulistetta, ettei tää kaikuisi niin paljon. Se ei oikein erotu tästä nyt kameralla, mutta tää on silleen kohokuviolla, että tää Mario on ylempänä kuin tää tausta. Ja sit nää on vähän eri materiaalia. Ei kyllä näy, ei sitten millään. Ei ole mahdollista näkyä. Siinä ekassa videossa mä sanoin, että pitäisi ostaa uusi prossu ja uusi M2 SSD. Mulla on ne kummakin nykyään. Mitä mieltä olette tästä mun koneesta nyt? Siellä on vähän lisää tarroja. Vähän jonnetuning on kyllä kieltämättä. Ja toi yksi tarro on lähtenyt jo puoliksi irti. Mitä mieltä olette? Onko tää jo liikaa RGBtä? Onko liikaa jonnetuning-tarroja vai? Mikä on teidän analyysi asiasta? Mä unohdin mainita tän tietokoneen speksit niin nopeesti. Ryzen 5500, ten RTX 2060 Super ja 16 gigaa DDR4 RAMia. Pitäis olla kyllä ehdottomasti enemmän RAMia, toi 16 gigaa alkaa olemaan liian vähän. Ja sitten toi prossu voisi olla vähän parempi. No näyttiskin voisi olla vähän parempi, mutta tää on ihan ok. Kyllä CS pyörii. Tässä on 240-hertsinen Samsungin näyttö. Tää on tosi hyvä. Ostin sen parilla sadalla alennuksesta verkkokaupasta. Sillä on hyvä pelata CS:ää. Mulla on uusi näppäimistö, Logitech. Tää oli varmaan vaan G. Mun mielestä tää oli vaan Logitech G tai Logitech G Pro. Ihan ok. Tässä on mun Stonks hiirimatto, mikä on permalikainen. Mut semmoista se on, mä aina syön tässä, niin. On Copium. Copium. Tääkin saattaa olla uusi. Death Adder V3. Mulla on ollut vähän semmonen juttu näihin Death Addereihin. Toi on kivan muotoinen hiiri, mutta ne on ihan paskoja. Mulla on 5 tommasta mennyt paskaksi. Tässä on Rode NT USB, missä on kissa.
Wow, toi on tosi siisti. Ja sit tässä on Sennheiserin kuulokkeet. Mä kertoisin mitkä nämä on, mutta sieltä on kulunut se teksti niin pahasti pois, että mä en enää itekään tiedä, mutta oli tyli HD559 ehkä, jotain semmoista. Mut noi on hyvät kuulokkeet, tietäjät tietää kans. Sennheiserit on tosi hyviä kuulokkeettimia. Tää on se telkkari, mistä mutsi huutaa siinä yhdellä videolla. Ja itse asiassa tässä näin on se kaukosäädin, mistä se huutaa siinä videolla. Siinä on muuten mun langattomat mikit. On tämmöset. Ja sitten on ne makku lopussa. Ja nää äijät. Ja sit tässä on klassinen, oikeesti klassinen Bengoo XL2411. Tästä on monta eri versioa. On joku 2411B ja silleen. Tää on se ihan alkuperäinen. Siis tää on niin vanha 144Hz näyttö, että se 144Hz toimii pelkästään DVI:stä. Et joo, tässä on HDMI, mutta se portti on niin vanha, että se tukee vaan 60Hz. Siis miettikää, oikeesti kivikautinen näyttö. Eiköhän tää ollut tässä. Kertokaa, mitä mieltä ootte mun trap-housesta kommenteissa. Ja tosiaan mulla ei oo kauheasti mitään sponsoreita tai mitään, koska täällä on tosi edkyä kontenttia. Niin jos sä haluat tukea mun kanavaa, niin mene osoitteeseen jusunvaalsi.com ja osta pari tarraa. Koodilla JUSU sä saat -16% yli 5 tarran tilauksesta. Et esim. Noi Federals-tarrat lähtis tosi halvalla. Mutta joo, kiitos tosi paljon kaikille, ketkä on tilaillut tarroja. Ne oikeesti auttaa, saadaan vähän tätä ehkä laatua pikkusen ylöspäin. Kyllä tiedätte, esim. Tää kameran jalka on ostettu tarrarahoilla. Nää langattomat mikit on... Nää mä kyllä tiedän. Näitä ei oo ehkä ostettu tarrarahalla, mä kusetin teitä. Haistakaa pitkä.